vetovoimatekijöistä niitä on, mutta on olemassa myös niin kuin työntötekijöitä. Tanskalainen, yksi maan suurimmista NGOs teki aika kattavan tutkimuksen. He haastattelivat Somalimaan lähtiöitä ja siinä tutkimuksessa käy niin kuin päivänselvästi ilmi, että syyt miksi lähdetään on nimenomaan, no itse asiassa täälläkin on tullut sitä aika paljon. He haluavat rakentaa itselleen parempaa elämää, mutta siinä tutkimuksessa haastatelluista noin 600 ihmisestä hyvin harva, muistaakseni 3% ilmoitti niin kuin turvallisuussyyt ikään kuin keskeiseksi lähtötekijäksi. Mun mielestä on ihan päivänselvää, että heidän lähtömaissaan tämä tietty klikki, ihmissalakuljettaja klikki, yrittää työntää heitä matkaan rahastaakseen ne ihmiset niin kuin läpikotaisin. Lähtijät on tietyssä mielessä uhreja. He on moninkertaisia uhreja ja niin kuin valheellisten lupausten uskojia. Osa pääsee tänne ja sitten taas, että onko vetovoimatekijöitä, niin tähänkin pääsee oikein hyvin käsiksi sillä, että tutustuu siihen esimerkiksi arabiankieliseen materiaaliin, millä täkäläisiä oloja markkinoidaan. Se on häkellyttävää. Sä äsken näit niitä lukuja, niin silloin voidaan toki saman tien osoittaa sinulle ja sinun kaltaisesti ajatteleville, että tämä on aika käsittämätöntä. Mä täydentäisin, että maahanmuuttoviraston omia lukuja, omia dokumentteja käytetään näiden ihmisten markkinoinnissa. Sen informaatioarvo on 0. Jos se on yksi Tanskan suurimpia läpi historiaa, niin mä luulen, että pääasiassa